Morjesta, mä oon Okkisen Vili ja mä oon metallialalla Saskyllä opiskelijana ja täällä mä koneistan kaiken näköistä tavaraa, eli metallista, eli jyrsiä ja sorvaa ja poraa ja kaiken näköistä. Nytkin mulla on tuossa puristimen pehmeät leuvat, niin meidän pitää ruveta kohta porraa niitä, mutta joo, tää on ihan mukava ala ja tulin tänne sen takia, kun tiedän, että töitä on tarjolla. Ja suosittelen muitakin, jos tykkää käsillensä tehdä kaikkea, niin tää on ihan ala siihen, mutta ei, tiedäkö, mä rupeen nyt takaisin töihin, mun pitää saada toi tänään tehtyä, tai ei mitään, morjesta. Moikka, mä oon 34-vuotias Anne Oulusta, opiskelen osaolla datanomiksi käytön tuen linjaa. Mun ala on mielekästä siksi, koska se kasvaa ja kehittyy koko ajan, tekijöitä tarvitaan. Tekeminen on tosi monipuolista, joka päivä on erilainen. Me ollaan tekemässä tulevaisuutta. Datanomeilla, etenkin käytäntöjen puolella, on iso vaikutus, etenkin tämmöisenä korona-aikana. Meiltä ei työt lopu, asiakkaat tarvii tukea esimerkiksi etätyölaitteiston laittamisessa. Itse työskentelen deskissä, eli autan asiakkaita tietokoneongelmien kanssa. Siinä saa käyttää ongelmanratkaisukykyä ja päivät on niin erilaisia aina. Ja mukava nähdä asiakkaita ja auttaa ongelmissa. Hae sinäkin datanomiksi. Hei, nimeni on Tomi Kouvala ja opiskelen Oulun seudun ammattiopistossa koneasentajaksi. Jos sinulla tulee kysymyksiä tai mietteitä alaan liittyen, niin kysy ihmeessä tai lähetä viesti. On erittäin mielenkiintoista erilaisia koneita, laitteita, korjata, asentaa, muutenkin tutkia niiden sieluelämää. Mikäpä sen parempaa onkaan, kun keksiä itselle sorminäppäryyttä ja keksiä pikkusen tehdä kaikennäköisiä uudenlaisia, jos ei muuta, niin kokeiluja. Iso plussa oli myös hakeutuessani tälle alalle, oli se, että täällä on aivan älyttömän monipuoliset uramahdollisuudet, erittäin kattava jatko-opintomahdollisuus sekä mainio opiskeluympäristö ja ilmapiiri.